Niilo tässä ruodusta, moi. Benjarden saksisarjat esittelyssä. Ja tässä meillä on tämä Gold Loop Razor Scissor, eli säädettävällä terällä varustetut partaveitsen terävät sakset. Aika pitkällä kärjellä, erittäin terävä tämä ihan kärjen pää. Isot lenkit, johon isommatkin sormet mahtuu. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, pystyy säätämään ton kireyttä tuosta ruuvista, joten jos terät vähän pääsee löystymään, niin siitä ruuvaa vaan kireyttä lisää.